Tervetuloa MHY Kymenlaakson uuden videon pariin. Tänään me ollaan täällä Kouvolan Maamerkin luona eli Pohjola-talossa. Ja miksi me ollaan täällä, niin on se, että MHY Kymenlaakso on muuttanut viime vuoden loppupuolella näihin uusiin tiloihin ja kaikki toimistot on nyt tässä samassa rakennuksessa, niin lähdetään katsoa miltä meillä näyttää. Ja meillähän tuonne kolmoskerrokseen siirtymiseen löytyy vaihtoehtoon 4 hissiä tai portaat, mutta niin kuin mun kehonkuvasta näkyy, niin mä valitsen hissin. Ja tilataan meille pirssi ja mennään sinne, mikä nyt tällä kertaa sattuu. Täällä näissä hisseissä on väriteema, täällä on mustavalkoiset kuvat ja tämmönen pieni nyanssi tähän väliin. Mutta ei meille nyt pirssiä satu tulemaan. Jees, ja täältä löytyy meidän ovi ja tästä löytyy ovikello, mitä soittamalla sitten tullaan avaamaan ovi. Mutta mulla on ainakin vielä toistaiseksi niin on avainnipus tämmönen lätkä, että ilmeisesti on vielä täällä töissä, niin kokeillaan toimiks tää. Tänäänkin saa tulla näköjään töihin. No sitten ollaan tullut tänne sisälle ja meillä on pari pitkää käytävää, niin lähdetään kattoo mitä meillä näyttää. Täällä on nyt tänään tosi vähän porukkaa, kun on kesälomakausi kuumimmillaan, mutta katsotaan onko täällä ketään paikalla. Ei näy. Eli tässä oli eka käytävä. Sitten meillä löytyy toinen pitkä käytävä täältä. Että täällä on tosiaan nyt kaikki meidän toimihenkilöt, niin toimistotilaa on. Ja ei ole johtajakaan muuten paikalle. Pitäisikö tilaisuus hyödyntää ja käydä kokeilemassa, että miltä se tuntuu istua ykkösmiehen tuolilla. King of the castle. Johan täällä toimistolla tänään oltukin, niin lähdetään maastoon katsomaan tämmöstä. Let's go! Noniin, me ollaan tänne mettään saavuttu raivaustyömaalle ja me löydettiin täältä Topi Tölli. Montas vuotta on sahaa tullut oikein vingutettua ammatikseen. Onko nyt niinkö 5 täyttä vuotta, että syksyllä lähtee 6? Kyllä, oot metäs viihtynyt. Joo, mikäs täällä? Mitä teet mieluiten? Varmaan se niinkö näin helteellä, niin ennakkoraivaus on mukava. Täällä saa olla puitten varjossa. Teet yhdistykselle paljon, niin onko ollut nyt tänä kesän hyvä työtilanne? Että onko saanut tehdä niin paljon kuin sielu sietää vai onko joutunut jopa vähän olemaan kotonakin? Kyllä mulla on ollut ihan tehdä asti. Ei oo tarvinnut lorvia. No se on hyvä. Ja yksi kysytympiä kysymyksiä on, että paljon ammattimetsuri saa päivässä vaikka taimikonhoitoa aikaiseksi, mutta siihen nyt ei varmaan ole semmoista absoluuttista ei siihen voisi sanoa, koska kohteet on niin erilaisia. Joo, jos ajatellaan, että poistumaluokat voi olla 5 000 30 000, niin siitä voi äkkiä päätellä, että 30 000 menee huomattavasti paljon pitempään. Varsinkin tuonne autopuolelle näitä sähköautoja, näitä on tullut paljon, niin onko tähän sahapuoleen nyt mitään sähköisiä vaihtoehtoja olemassa? Ootko nähnyt tai jopa kokeillut? Raivaussahojakin mahtaa olla jo sähköisenä. Niissä tahtoo se akuhinta nousta niin kovaksi, että kun niitä jos ajattelee, että 8 tuntia ollaan metässä, niin jos eväsreppu painaa, niin kuka ne akut kantaa? Kiitoksia Topi ja ei muuta kuin hyvät kesän jatkot. Kiitos samoin. Hei, mulla tuli korvanappiin tieto, että meillä on joku ylimääräinen uutislähetys tulossa. Niin lähdetään katsomaan. Jouduimme keskeyttämään maastokäynnin ylimääräisen uutislähetyksen vuoksi. Haluamme muistuttaa MHY Kymenlaakson jäseniä heidän jäseneduistaan. Etuja saa monesta paikkaa, niin varaosista, renkaista, vakuutuksista, hotelliöistä, ties mistä.
katso tämän videon kuvauksesta linkki, missä on ajankohtaiset tiedot jäseneduista ja mistä niitä saa. Jos pidit videosta, niin tilaa kanava ja anna tälle videolle tykkäys. Ota myös haltuun MHY Kymenlaakson somet.